Huumeiden käyttöhuoneet ovat aiheuttaneet keskustelua erityisesti sen jälkeen, kun kansalaisaloite jätettiin eduskunnalle. Meillä on tässä ainetestauslaite, joita myös käytetään näissä käyttöhuoneissa, jotka ovat aiheuttaneet keskustelua. Juha-Pekka Pääskysaari, sinä olet ollut Tanskassa käyttöhuoneisiin tutustumassa. Mitä tällaisella laitteella tehdään? No, nämä on tarkoitettu joko käyttäjille tai myyjille, jotka tulee ja pystyy testata sen aineen siellä sitten, että se vertaa sitä sellaiseen kirjastoon, että ne näkee, että onko se aine puhdasta vai onko siinä jotain sellaista, että sitä kannattaisi käyttää. Mitä kaikkia hyötyjä nyt sitten on, että ihmiset testauttaa? Ne näkevät siinä, että onko se puhdasta ainetta vai onko siinä epäpuhtauksia. Ja nyt jos pistetään esimerkiksi epäpuhtauksia ja jos laitat sen suoneen, niin jokainen niin kuin ymmärtää, että jos siellä nyt on sitten, joskus on puhuttu rotamyrkystä tai maltoa käytettiin ainakin joskus, on siellä sitten sokeria tai jotain muuta, jos puhutaan valkoisesta kokainista ja valkoisesta heroinista esimerkiksi. Ja sitten henkilökunta ja muu näkee ja pystyy varoittelemaan. Tietenkin jos yhtäkkiä siinä alkaa ilmestyä paljon epäpuhtaita aineita, niin ne voi varoitella ihmisiä, että mitä sä käytät, voidaan kysyä. Ja sitten jos se sanoo, että kokaini, niin on varovainen, että täällä on nyt tullut jo monta epäpuhdasta niin kuin annosta testattua. Tai sitten, jos se on todella vahvaa, esimerkiksi heroinin kanssa, niin voidaan sanoa niille, että nyt kannattaa pistää vaikka neljäsosa tai laimentaa sitä niin kuin enemmän sitä ainetta sitten, ettei tule yliannostuksia. Eli onko se usein juurikin näin, että jos on tullut vaikka jotakin uutta ainetta kaupunkiin tai uusia myyjiä, niin silloin tämän käyttö lisääntyy vai miten? No joo, näin ne siellä sen selitti, että sanoi, että yleensä jos samat myyjät pyörii siinä, jos nyt puhutaan kokainista ja heroinista, mitkä siellä oli niin kuin valloillaan tai metadoniakin, mutta niin silloin jos ne samat tutut myyjät siinä on, niin silloin se tämän laitteen käyttö on niin kuin vähäisempää, mutta se näkyy kuulemma heti, jos esimerkiksi joku niistä myyjistä vangitaan tai on jossain muualla tai aine loppuu ja tulee joku uusi myyjä, niin silloin näkyy selvästi semmoinen piikki siellä, että testataan. Kyllä, mutta tässä on ainetestauslaite, niin näytätkö sä mulle, että miten tämä toimii? Yes, näytä. No, tässä on hyvin yleinen Suomessakin käytetty lääke, Duact, joka on pseudoefedriini. Eli sieltä otetaan taas pieni määrä. Mä nyt vähän sekoittelen tätä, kun nyt mennään sille alueelle, että tämä voi olla niin kuin yksi kohta vähän puhtaampi ja yksi kohta, tai niin sanottu, että yhdessä kohdassa on enemmän sitä sidosainetta ja aivan kuin toisessa, että me voidaan sitä sitten pikkusen tuossa katsoa ja niin kuin liikutella ton. Yes. Eli jauhomuotoisena tai nesteenä. Joo. Noin. Ja se keskustelee tosissaan tämän tietokoneen Kyllä. kanssa. Eli se esittää, että Joo. mitä se aiheuttaa. Se skannaa nyt, se vertaa sitä niihin muutamia ympäri maailman laboratoriotuloksia. Että Kyllä. Tämä näyttää pseudoefedriini 669, 635, 615. Ja alla on sitten tuommoinen vaaleansininen, missä lukee aloha-laktoosi, eli sidosaineena laktoosi. Ja jos me verrattaisiin tätä nyt johonkin huumausaineeseen, niin olisiko se sillä tavalla, että tuo ensimmäinen olisi sitten niin kuin sitä huumausainetta? Huumausainetta kyllä, ja tämä muu olisi sitten, mitä siinä nyt sitten lukisi. Jos se on laktoosihan noin yksi, millä jatketaan. Sä itse olet myös entinen käyttäjä, niin mitä luulet, olisitko sä käyttänyt tällaista laitetta? Jos tämmöinen tila olisi joku käyttöhuone, niin kuin sielläkin, minkä yhteydessä tämä on, niin varmaan olisi käyttänyt. Ja nämä tilathan on tarkoitettu ihmisille, joille ei ole mahdollista tulla kotiin käyttämään tai jonkun luokse käyttämään, vaan näille ihmisille, jotka nyt ollaan Helsingissä, niin pistetään vihreissä vessoissa tai Oodista tulee paljon viestejä, World Trade Centeristä, keskustasta, vessoista, kirjastoista, mistä nyt vaan rapuista ihmisten, niin missä pistetään hyvin niin kuin epästeriileissä paikoissa, niin näähän tietenkin, eihän se enää mitään, niin tuossa hakeudut semmoiseen paikkaan, missä on sairaanhoitajat ja muut palvelut, siellä on käyttöhuoneet ja steriilit paikat, niin totta kai niin kuin ihmiset käyttää. En mä tarkoita, eihän siellä Tanskassakaan jokainen käyttänyt, mutta hyvin moni käytti.
ja jos siellä nyt sanottiin, että oliko se vuonna 14, kun se avattiin, että yli 2000 yliannostusta otettu niissä tiloissa eikä yhtään kuolemaa, niin kyllähän se nyt kertoo tilojen ja aineen tunnistuksen niin kuin hyödyistä. Käytetäänkö ulkomailla tätä jossakin muualla kuin niissä käyttöhuoneissa? No joo, esimerkiksi Sveitsissä on festivaaleilla tämmöinen niin sanottu käyttöhuonebussi tai aineentestausbussi, jossa on mahdollisuus sitten testata. Teknobileissä paljon käytetään MDMA tai ekstasia ja muuta tai amfetamiinia tai kokainia tai jotain muuta, niin siellä se on vaan jalostettu sillä tavalla, että sitten kun nähdään, että jostain tabletista tai jauheesta, että tässä on paljon epäpuhtauksia, niin ne printataan ne kuvat, että joit niin kuin katsoo, että näkyisikö tätä mun tablettia siellä tai mun jauho, että voisi testata. Myös niin, että nyt näyttää olevan, että joku ekstasitabletti on tosi vahva, että otan vaan puolet. Ja kyllä he ovat sieltä niin kuin sanoneet, että niitä jätetään niin kuin ottamatta, kun huomataan, että nämä on epäpuhtaita tai myrkyllisiä tai jotain muuta. Sä oot ollut paljon mukana tässä käyttöhuonekeskusteluissa. Mm. Onko siinä yhteydessä ollut jotakin kritiikkiä tällaista ainetestausta vastaan? Tietenkin aina on tämä veronmaksajan mielipide tai veronmaksajan, miksi sitä nyt sanoo, että pitääkö minun rahoillani tämmöinen kustantaa. Ja sitten yksi oli tietenkin se, että voiko tätä myös myyjät testata, että antaako nyt, jos ajatellaan, että Helsingin kaupunki tämmöisen tilan niin kuin laittaa pystyyn, missä tämä laite on, että antaako Helsingin kaupunki nyt, että se myyjä tulee ja katsoo, että no nyt on tosi puhdasta ainetta, että annetaanko täältä joku printti mukaan sille käyttäjälle, niin kuin, että hän voi tehdä sitten niin kuin enemmän rahaa sillä tai mainostaa sitä omaa ainettaan, että nyt on hyvä. Että sehän ei ole tarkoitus, että oli se sitten käyttäjä tai myyjä tai sinä tai minä nyt, niin me nähdään ainoastaan se Kyllä. spektri tässä, että ei täältä tule mitään leimaa. Paljonko tämmöinen laite sitten kustantaa? No laite, kaikki ne lisälaitteina ja muuta, niin puhutaan semmoisesta 30-40 000 €. Että onhan se iso summa kenelle vaan. Siis 30-40 000, hyvä perheauto hinta, mutta sitten jos katsotaan toiselta kantilta, että mikä on sen minäkin niin kuin vanhempana, niin sen lapsen hengen hinta, jos tämä laite mahdollisesti estää sen, että joku ottaa yliannostuksen. Et mikä on ihmishengen hinta, että voidaan niin kuin miettiä sillä, että tämä laite kestää hyvin pitkään, että tämä voi estää useitakin yliannostuksia. Tai kun siitä löydetään paljon epäpuhtauksia ja muuta, tämä laite voi estää paljon niitä infektioita, mitkä sitten maksaa tosi paljon tälle yhteiskunnalle erikoissairaanhoidon, rasittaa sitä erikoissairaanhoitoa.